Siis en oikeesti varastanut mitään. Joku laittanut mun taskuun. Miten niin? Tai siis mä olin Viljamin ja Makenkaan siellä kaupassa. Mhm. Et sä usko vai mua? Mä tiedän, että sä varastit ne sieltä kaupasta. Mä tiedän, että sä veit ne muumitikkari. Mut Make on laittanut mun taskuun. Siis oikeesti. Mä tiedän, että sä valehtelet mulle. Lakkaa valehtelemasta ja puhu totta. Mä katselin niitä kaupan kameroita ja sieltä mä näin, että just sä varastit niitä tikkareita. Enhän! Kylläpäs! Siis sä oot niin paska valehtelemaan, ettei mitään rajaa. No? Okei, mä otin ES:ssä. Okei. Niin. Okei, tää oli tässä. Hei, en mä siis oikeesti varastanut mitään.